Kaikki ihmiset siellä toisella puolella ruutua. Minä oon MS Vuonis ja mä oon nyt tehnyt teille tämmösen eeppisen kuvasarjan PowerPoint-esityksen. Joo, moikkailen tässä nyt vielä tätä kuvaa, koska se oli rajattuna ja tälleen. Koittakaa kestää. Eli piirustuskisan tuloksista olisi nyt tarkoitus keskustella. Hiukan perustelen, että mistä kerron, että mistä tykkään niissä kuvissa ja mistä en ja tälleen. No, aloitetaanpas nyt. Elikkä siis nämä kuvat ei oo missään järjestyksessä. Ja ekana on nyt sitten tää Kakura Wolfin kuva. Siinä on tosi ihanasti tehty toi kynttilänvalo. Ja kaikki on muutenkin tosi söpöö ja haluaisin vaan mennä halaamaan. Mutta toista takajalkaa ei oo väritetty niinku ollenkaan. Jos joku ei näe, niin se on siinä. Joo. Sitten teema on myöskin unohdettu. Silleen hienosti. Siitä tulee miinuspisteitä. Sori nyt vaan. Vaikka ootkin kaveri, niin olen armoton. Joo. Siis joo, värit on nätit. Tykkään tunnelmasta. Se on ihan täydellinen. Ja tälleen. Sitten on Limecatin kuva. Ja mä tykkään tosta... Pitu kone. Toimi. Sori. Joo. Tää ei tuppaa toimimaan. Tykkään tosta tähdenlennosta tuolla ylhäällä. Ja siitä, että se on linetön se kuva. Se on aivan mahtavaa. Ja että Vuoniksen korviksetkin on piirretty sinne. Itse on niin laiska, etten ikinä niitä piirrät. Kyllä sillä on korvikset. Ja taustat on ihanat. Se on tehty tosi upeasti toi kuva. Huomaa, että siihen on käytetty aikaa. Ja tykkään. Se on ihana. Sitten on Asahin kuva, niin kuin jotkut varmaan jo huomassa aikaisemmin. Toi tausta on upea. Mä rakastan miten noi tähdet hehkuu. Ja sit samoin Vuoniksen väritystä. Se on osunut just nappiin. Joo. Haluaisin mennä halimaan sitäkin. Tai itse asiassa ne kaikki, mutta ihan sama. Joo. Mikäs tässä sitten? Sitten on BJ:n kuva. Eli Makerfoiren kuva. Eli en tiedä mikä säkään sit oot. Ja tykkään tosta miten noi värit on tullut. Ja toi tausta. Ja noi tähdet. Ja toi kuu. Ja harjas. Ja ruohoja. Kaikki on niin mahtavaa. Rakastan niitä. Menen halimaan sitäkin, jos se on oikee. Joo. Sitten on tulokset. Rummunpärinä. Eli 4. sijalla on Kakura Wolf. Jee. Se nyt hiukan kostautui, koska sitä teemaa ei nyt noudatettu. Että sinne olisi voinut vaikka jonkun tähtitaivaan tehdä. Tai jotain. En mä tiedä. Sitten 3. sijalla on... Tässäkin tulee rummunpärinää. Limecat. Mä tykkäsin siitä, miten se kuva oli linetön. Ja siihen oli selvästi käytetty aikaa. Ja tälleen. Joo. Toisella sijalla on, jos tää kone nyt tuppaisi toimimaan, hidas kakka. Joo, tuli se sieltä näköjään. Toisella sijalla on BJ. Se oli ihanasti tehty se nurmikko. Se oli niin söpö se Vuonis ja taustat ja kaikki oli niin täydellistä ja en mä tiedä enää mitä mä sanon. Apua. No joo, mennäänpä sitten vaikka seuraavaan. Eli ensimmäiseen sijaan. Se on tosi kiva, kun tää mun koneeni on näin hidas. Joo, tulihan se sieltä. Ensimmäisellä sijalla on sitten Asahi, tai Neraki, tai Tuliraita, tai tiedä sitten kaikkiin itse nettinimiä.
Se oli tosi upeasti tehty ne tähdet hehkumaan ja mä rakastin sitä taustaa ja vuonista ja kaikkea. Menen sitäkin halimaan. Ihan kohta. Joo. Sitten kun tää video on tehty, niin menen halimaan noita kaikkia. Se on varma. Varautukaa nyt vaan siihen. Sitten palkinnot. Eli siis palkinnot sai nyt, jos osallistui ja teki sen kuvan. Ja ne, jotka ei tehnyt sitä kuvaa, niin ei nyt saa mitään. Sori nyt vaan. Eli ensimmäisellä sijalla on väritetty ja varjostettu Chibi Speedpaintillä. Sitten toisella sijalla tulee väritetty Chibi Step by Step kuvasarjalla. Se menee devaan se kuvasarja, että sen mä sitten linkkaan tän videon deseen kuukauden sisällä, niin kuin noi kaikki muutkin. Speedpaintis voi tosin kestää, olen laiska, ehe. Sitten kolmannella sijalla tulee Chibi Line Artti, eli se voi värittää ihan itse. Ja neljännellä sijalla sitten tulee ihan vaan luonnos jostain hahmosta. Ja tälleen. Joo. Eli siis tää nyt oli tässä. Kaikki on iloisia, paitsi ne, jotka ei tehnyt kuvia, koska ne ei saa palkintoi. Ehe. Olen ilkeä. Ja pahoittelen syvästi sitä, että olen köhinyt tässä koko videon ajan. Olen hiukan kipeä. Joten yritän nyt olla tälleen kivasti. Hei hei. Hei hei ihmiset. Ja possut.